verkkokokousvälineet opetuksessa digitaalinen osaamismerkki käsittelee luonnollisestikin sitten semmoista live-opetustilannetta, joka on osittain opettajajohtosta ja sitten myös osallistavaa, jossa huomioidaan se vuorovaikutus oppijoiden ja opettajan välillä. Kati, miten tämä liittyy Dikkom eduviitekehykseen? No tämä on oikeastaan sillä tavalla, voisiko sanoa helppo huomatakin, että tässä viitekehyksestä löytyy tuolta kohta Teaching and Learning, ja, ja nimenomaan nämä verkkokokousvälineet on niitä, jotka tukevat ja ovat oivallisia apuvälineitä siinä opettajan työssä. Ja, ja silloin myös tässä osaamisen osoittamisessakin nimenomaan tulisi näkyä se opettajana toimimisen rooli. Se, millä tavalla etäopetuksessa pystyy opiskelijoita aktivoimaan, saamaan mukaan, millä tavalla siellä näkyy vuorovaikutus miten käytetään ehkä aika monipuolisestikin myös sen verkkokokousvälineen omia työkaluja tai sitten sinne on tuotu mukaan jotakin muuta kiristämään ja, ja viemään sitä opetusta eteenpäin. Työkaluthan tässä voi olla ihan, melkeinpä voi sanoa, että mitä vaan, mitkä mahdollistavat sekä ehkä vähän luentomaisemmankin opetuksen, mutta erityisesti se vuorovaikutuksen niiden opiskelijoiden kanssa. Eli hyviä vaihtoehtoja esimerkiksi Zoomi, Teams, Adobe Connect ja varmasti monta muutakin, jota voi sitten käyttää. No Kati, kuinka paljon opettajan täytyy sitten pystyä olemaan myös siinä Opetuksen lisäksi tämmöisenä teknisenä tukena hoitaa, että mikrofonit toimii, kamerat toimii, pystyy opastamaan opiskelijoita, että miten se vuorovaikutteisuus mahdollistuu niin, että opettaja kertoo, että painat tätä nappia ja hoidat tämä kuntoa. Paljonko tämän asiantuntija täytyy olla? No osa näistä välineistä on suhteellisen helppoja, että, että opiskelijat tai osallistujat jo aika hyvin ehkä pystyykin siellä itsenäisesti tekemään, mutta tarpeen mukaan, niin kyllä sen opettajan roolissa olevan henkilön täytyy ainakin osata kertoa, mikin käytöt, millä tavalla käytetään sättiä ja, ja sitten, että jos siellä on jotakin esimerkiksi erilaisissa ryhmätiloissa työskentelyä, niin siihen ohjeistuksia ja näin. Eli semmoiset perus, perushyvät taidot tarvitaan mutta ei tarvitse olla kuitenkaan ihan IT-alan huippuosaaja, vaan ihan semmoisilla, mitä me edellytetään opettajan perus digipedagogiset taidot riittävät. Ja yleensähän näiltä sovelluksen tarjoajilta löytyy hyvät oppaat, opasvideot sitten siitä, että miten kukin toiminto toimi, että jos nyt esimerkiksi tallennat sessio, niin tästähän tulee kertoa niille osallistujille, että tämä sessio tallennetaan, ja jos se aiotaan julkaista jossakin, niin voi olla, että sieltä joutuu sitten mahdollisesti vaikka osallistuja tietoja piilottamaan siitä tallenteesta, niin tällaisia yleensä löytyy kyllä sitten ihan hyviä opasvideoita.